Moi mainostaja! Myynnin kasvattaminen kiinnostaa, eikö? No, sitten ei kannata ylikohdentaa sun markkinointia. Kato, silloin sä et tavoita tota. Etkä tota. Etkä tota. Et tota. Etkä tota. Etkä tota. Etkä varsinkaan tota. Ja hei, nää on muutenkin vaikeasti tavoitettavia. Mut siis pointti on se, että kun haluat kasvaa, tavoita massaa. Kato, massamedia on se massimedia.